Niin, tää on kiila. Ilman tätä kiilaa ei voi halkoa puita. Sitten tällä kiilalla voi tehdä kaikkea, mutta ilman tätä kiilaa ei voisi tehdä mitään. Tässä puukossa on tää kiila. Ilman tätä kiilaa olisi aika vaikea vuolla puuta. Arvo, mitä nyt voi tehdä tällä. Tässä taltas on tää kiila. Niin ilman tätä kiilaa olisi niinku aika vaikea niinku kaivertaa niinku jotain niinku puuta.